Eli otetaan vaikka toi säären etuosa tuosta ensimmäisenä. Meidän etumainen säärilihas kulkee tässä just sääriluun etupuolella pikkusen tuonne ulkosyrjälle siitä. Sen tuntee hyvin, jos nilkkaa ojentaa koukistaan niin tuossa säären etupuolella. Nyt jos me halutaan lähteä tää lihas teippaamaan, niin me on ensin mitattu suurin piirtein sen lihaksen tai oirealueen mittainen pätkä teippiä. Leikattu se. Pyöristetty reunat, koska tommonen pyöreä reuna pysyy iholla paremmin kuin sit semmonen terävä reuna. Sen jälkeen me halutaan halkaista täältä paperi silleen tämän teipin takaa, että me saadaan paljastettua teipin toinen pää. Ja nyt tää paljastettu pää voidaan laittaa kumpaan tahansa päähän tätä lihasta. Sillä ei ole väliä aloitatko alhaalta vai ylhäältä. Se kumpi on helpompi sulle laittaa, niin käytä sitä. Me halutaan asettaa lihas ensin tämmöiseen kevyen venytykseen, eli tämän etumaisen säärilihaksen tapauksessa nilkka ojennettuna. Me lattia vasten aika helppo. Sen jälkeen laitetaan tää teipin pää tuonne toiseen päähän lihasta ilman minkäänlaista venytystä. Semmonen 2-3 sentin pätkä ihan vaan, että se pysyy siinä paikalla. Sen jälkeen voidaan paljastaa täältä melkein kaikki lopputeippi. Jätetään pikkusen paperia tuonne päähän, niin meidän on helppo sitä täältä ohjata ja venyttää. Sen jälkeen toisella kädellä pidetään kiinni tuolta teipistä, että se ei lähde irtoamaan. Ja ihan kevyesti venytetään tätä teippiä. Jos meillä on 0% venytystä, että se on just kireä toi teippi, 100% venytystä olisi se 100%, niin me halutaan venyttää semmoinen 10-25% maksimissaan, eli tosi vähän. Enemmän ei ole parempi, parempi on parempi. Eli tässä tapauksessa hyvin kevyt venytys. Sen jälkeen kun löydetään se venytys, niin lähdetään painamaan teippi tuohon iholle kiinni. Se voi seurata sillä, että toi teipin reuna menee tuossa sääriluun kärkeä tai harjua pitkin, jolloin tämä teipin toinen pää tulee tuohon johonkin nilkan etupuolelle. Kun se teippi on saatu siihen paikalleen, niin hangataan sitä, mutta varotaan kuitenkin, ettei sillä hankauksella repäistä tuolta toista päätä irti. Koska tämä teipin liima on sellaista, että kun se kerran tarttuu, jos se sen jälkeen irtoaa, niin se ei tartu enää uudestaan. Eli hangataan pikkasen paikalleen. Näin. Se olisi kaikessa yksinkertaisuudessaan ton näköinen. Ja tämä auttaa tosi monella näinkin yksinkertainen teippa.